Kiitos Anton ja hyvää huomenta kaikille. Mä tuun tosiaan tässä ottamaan aika pikaisen katsauksen siihen, mitä tapahtuu merenhoidossa noin niin kuin kansallisella tasolla ja sitten meren suojelussa laajemmin Itämeren tasolla, EU-tasolla ja sitten ihan globaalistikin. Ja mulla on tässä kalvoja valmistellut mun kanssa muut eräät vastuuvirkamiehet. Mä tuun mainitsemaan niitä sitten tuossa sopivissa kohdissa. Mutta nyt tässä tulevan vuoden aikana niin meidän työtä määrittää tietysti tämä hallitusohjelma ja muun muassa se, että hallitusohjelmassa on todettu, että varmistetaan resurssit ja mahdollisuudet sille, että Suomen HELCOM puheenjohtajakauden aikana esimerkiksi tämä HELCOM Itämeren suojelusuunnitelma päivitetään, samoin EU:n Itämeri-strategia ja ylipäätään, että hallitus vahvistaa kansainvälistä ympäristöyhteistyötä Itämeren alueella. Toki sitten erittäin myönteistä on, että meillä on tämä tehostettu Itämeren ja vesien suojelun ohjelma ja me tullaan kuulemaan siitä lisää. Myöskin hallituksen korkeat ilmastotavoitteet on oikein tervetulleita myöskin tämän meren suojelutyön kannalta. No, nyt tulevan vuoden työtä sitten tietysti määrittää lisäksi se, että meillä on tämä kansallinen Itämeren alueen strategia vuodelta 2017 ja tämän vuoden alussa valtioneuvoston hyväksymä meripolitiikan linjaukset, joka sitten enemmän kuvastaa sitä, että kuinka Suomi suhtautuu valtameriin ja niiden käyttöön ja suojeluun. Sen lisäksi tietysti meillä on EU-puheenjohtajuus meneillään ja sitten tämä HELCOM puheenjohtajuus. No, samoin tämä 6 vuoden sykli, jonka näette merenhoidossa, niin merenhoitohan limittyy ja liittyy tähän vesienhoitoon, laajentaa sen merialueille ja temaattisesti laajentaa sitä sitten vielä myös biodiversiteetti, roskaantumis, vedenalaisuus ynnä muihin teemoihin. Mutta meillä on nyt, me ollaan siinä tilanteessa, että toinen sykli, meillä on 6-vuotissykli on käynnissä. Meillä on viime vuonna julkaistiin tämä meren, Suomen merialueiden tilaraportti, niitä löytyy tuolta takaa joitakin kappaleita. Ja nyt on valmisteilla seurantaohjelma, josta tulee kertomaan Heikki Pitkänen ja sen pitäisi olla valmis vuonna 2020 ja nyt on käynnistymässä sitten tämä toimenpideohjelman päivitys. Ja meillähän on tavoitteena tämän direktiivin, meristrategiadirektiivin kautta meriympäristö on hyvä tila vuonna 2020, eli aika tiukka tavoite, josta nyt sitten jo tässä tila-arviossa todettiin, että me ei tulla sitä Itämerellä meidän rannikkoalueella saavuttamaan. Antonkin tuossa jo mainitsi nyt sitten, kun puhutaan, että kuinka tämä merenhoito on toteutunut ja oikeastaan tämä ulottuu sinne vuoteen 16. Vuodet 16-18 on käyty läpi tässä vesien ja merenhoidon toimenpiteiden toteutumisen nettisivulla. Kannattaa käydä vilkaisemassa, mitä sieltä löytyy, koska se on oikein kiva kooste kaikista niistä kymmenistä, jopa ehkä varmaan sadoistakin hankkeista, joilla sekä vesienhoitoa että merenhoitoa viedään eteenpäin. Mä haluan lisäksi mainita, että koska sekä vesien että merenhoito on hirveän tietointensiivistä ja meillä on valtava järjestelmä, seurantajärjestelmä ja datan keruu, niin se, että kuinka tätä dataa hallinnoidaan, kuinka sitä koostetaan yhteen, minkälaisia tietotuotteita siitä tulee, joka tukee vesiä ja merenhoitoa, niin se on kriittistä, että se järjestelmä toimii ja tämän takia meillä on meneillään vesiä ja merenhoidon tietojärjestelmähanke, joilla sit näitä järjestelmiä pannaan uuteen uskoon. Tai itse asiassa tämä hankkeen toteutus tulee käynnistymään nyt, että tällä hetkellä haetaan sitä toteuttajaa. Valitseminen on meneillään. Meillä on tulossa kansallinen meritietoportaali. Tässä on Syke vetänyt isoa hanketta, jossa on muita merirelevantteja organisaatioita mukana ja me kuullaan siitäkin erillinen esitys, mutta tavoite on, että vuoden 2020 alussa meillä aukenee sitten tämä meritietopalvelu eli meritietoportaali. No, tämä merenhoidon toimenpideohjelmahan meillä on vuoden 15 lopussa valtioneuvosto hyväksytään edellisen ohjelman ja siinä on sitten näitä tausta-arvioita, joista yksi koski muun muassa sitten erityisesti ravinnekuormitusta ja rehevöitymis,
rehevöitymisen torjuntaa. Meillä on nyt käynnistymässä tämä toimenpideohjelman päivitystyö, ja tässä mennään ihan yhtä jalkaa tämän vesienhoidon suunnittelun kanssa sillä tavalla, että meillä on lopputähtäimenä se vuoden 2021 loppu, jolloin valtioneuvoston pitäisi sit hyväksyä sekä ne vesienhoitosuunnitelmat että tämä toimenpide merenhoidon toinen, tai oikeastaan merenhoitosuunnitelman päivitys, ja isona osana sitä nyt tämä uusi päivitetty toimenpideohjelma. Mutta ihan lyhyesti siitä, miten tämä työ etenee. Meillä ympäristöministeriö on ihan tässä näinä päivinä asettamassa työryhmää, ja me ollaan mukavasti saatu pyydetyn mukaan eri organisaatioista nyt sitten osallistujia työryhmää, joka tulee tukemaan tätä päivitystyötä. Ja tietysti meillä on aika laaja alasta, koska siis meillä on yhtä lailla mukana siellä merenkulun ympäristövaikutukset kuin kalastus tai sitten rehevöitymis ja muut biodiversiteettikysymykset. Mutta työryhmä tulee, ja ensimmäiset vaiheet tästä työstä on nyt sitten analyysityötä, että kuinka pitkälle nykytoimet on meitä vienyt ja kuinka pitkälle ne tulee meitä viemään siihen vuoteen 2020 mennessä. Et kuinka kaukana hyvästä tilasta ollaan ja kuinka paljon uusia toimenpiteitä tarvitaan. Sitten alkaa tämä seuraava vaihe, eli uusien toimenpiteiden laatiminen, ja tätä tehdään tämän vuoden lopussa ensi vuoden puoliväliin asti. Sittenhän meidän direktiivi vaatii aika kattavasti erilaisia arvioita sitten siitä toimenpideohjelmaehdotuksesta, että tehdään kustannushyötyanalyysiä, kustannustehokkuusanalyysiä, arvioidaan jälleen sitä, että saavutetaanko ja milloin tämä hyvä tila, ja pohditaan sitten näitä poikkeusten tarpeita ja erityisesti perusteluita. Mutta kuulemiseen olisi tarkoitus päästä toimenpideohjelman osalta tuossa vuoden 2021 alussa, ja meidän kuuleminen jäänee lyhyemmäksi kuin tämä vesienhoidon 6 kuukautta. Ja sitten todella vuoden 2021 lopussa niin valtioneuvoston päätös. Mutta tämä koko työ rimmataan yhteen sitten HELCOMissa tehtävän koko Itämerta koskevan toimenpidetyön, eli tämän Baltic Sea Action Planin päivittämisen kanssa, ja siitä kohta vähän lisää. Mä nyt halusin tuoda tämän jokikuormitusasian tähän, että jos mä itse mietin, että mikä mun viesti olisi nyt sitten sekä vesien että merenhoidon suunnittelijoille, että mikä on se meidän tärkein juttu, koska rehevöityminen kattaa lähes koko Itämeren, ja meillä on isoja haasteita meidän omilla rannikkoalueilla. Me tiedetään, että pistekuormitus on kohtuu hyvin hanskassa, mutta meillä on isoja haasteita tämän jokikuormituksen suhteen. Ja tämä on semmoinen, mihin meidän pitää nyt katsetta kääntää. Ja ainakin mun toive on, että me voitaisiin kohdistaa toimenpiteitä alati enemmän sinne, missä jokikuormat on isoja ja valuma-alueella ravinnetaseet korkeita. No sittenhän meillä on tämä EU-puheenjohtajakausi meneillään, ja tämä tarkoittaa sitä, että me ollaan koko EU:n merensuojelun puikoissa niin sanotusti neuvoston puolella. Ja Juhanikin jo mainitsi, että meillä on tulossa erinäisiä kokouksia Helsinkiin, ja ehkä nyt meripuolelta sitten, kun marraskuussa pidetään tätä vesi- ja merijohtajien kokousta, niin me tullaan keskustelemaan meristrategiadirektiivin osalta tai vetämään sitä keskustelua liittyen etenkin tähän tavoitevuoteen 2020, ja että mitä sen jälkeen tämän direktiivin toimeenpanossa pitäisi tapahtua. Komission on määrä julkaista nyt lokakuussa tämän meristrategiadirektiivin toimeenpanon katsaus, ja se ikään kuin avaa sitten polun tämän direktiivin toimivuuden tarkastelulle sillä tavalla, että viimeistään vuonna 2023 sitten direktiivi, komissio voi tehdä muuttamisehdotuksia siihen direktiiviin. Mutta tämä on ihan kohtuullisen tärkeä työosuus. Sitten meillä on vetovastuu muistakin asioista muihin aluemerikonventioihin liittyen. Mä mainitsen tämmöisen Välimeren suojelusopimuksen 21. osapuolikokouksen, sen EU-koordinaation. Se tuntuu, että kun se ei välttämättä koskettaisi meitä, mutta se tulee viemään meiltä aikaa kuitenkin aika paljon tässä syksyn mittaan. Valmistelut tuohon. Samoin tämä Aavan meren suojelusopimus, eli se on YK-sopimus, tämä BBNJ, niin siinä Suomi sitten koordinoi UM-vetoisesti, mutta YM mukana, niin tätä EU:n näkemystä niissä neuvotteluissa.
No, Suomen HELCOM puheenjohtajakausi on edennyt ihan jouhevasti. Meillähän on prioriteettina ja ihan ensimmäisenä asiana, mitä me halutaan saada aikaiseksi, niin on edistää tätä Baltic Sea Action Planin päivittämistä sillä tavalla, että me saadaan uudistettu toimenpideohjelma koko Itämerelle, joka on kunnianhimoinen ja entistäkin tehokkaampi. Ja tässähän määräaika on tuo vuoden 2021 loppu. Ja tämä työ on alkanut kanssa asiantuntijatyöllä ja tämmöisellä toimenpiteiden riittävyysanalyysillä. Ja nyt ollaan siirrytty siihen vaiheeseen, että asiantuntijat voi tehdä ehdotuksia uusista toimenpiteistä. Ja hiljalleen sitten siirrytään neuvotteluvaiheeseen ja hiomaan sitä kokonaista pakettia. Vuosien 2021 välillä sitten päästään siihen neuvotteluvaiheeseen. Suomi satsaa erityisesti ravinnekuormituksen vähentämisen toimiin Itämeren alueella, ja siinä erityisesti ravinteiden kierrätyksen strategia on sellainen, mitä nyt on laadittu koko Itämeren alueelle ajatuksella, että tähän uuteen action planiin saadaan sitten toimenpiteitä. Ja toinen on tämän Helsingin sopimuksen, eli HELCOMin taustalla olevan tämän kansainvälisen sopimuksen liitteen, sellaisen liitteen, joka koskee maataloutta ja maatalouden ympäristövaikutuksia. Sen liitteen uudistaminen on myös erittäin tärkeää, ja siinä pitäisi päästä eteenpäin. Ilmastonmuutos on sellainen kysymys, joka on yksi meidän prioriteetteja. Ja HELCOM on nyt laatimassa indikaattoreita siihen liittyen, ja tämän ensi kuun loppupuolella tullaan varmasti kuulemaan meristä ja ilmastonmuutoksesta lisää, koska IPCC julkaisee tämmöisen meriä ja jäätiköitä koskevan erityisraportin, ja siinä vaiheessa varmasti kysytään myös, että mitä sitten me täällä Itämerellä, ja siihen vastaamiseen valmistaudutaan. Mä lyhyesti vielä kerron näistä BBNJ-neuvotteluista, eli tämä on tämä YK:n merioikeusyleissopimuksen alaisuuteen laadittava uusi aavaa merta, ei kenenkään merialuetta koskeva sopimus. Tämä on meillä Sara Viljasen vastuulla, ja Sara on antanut tähän tämän kalvon ja kertoo, että itse asiassa parhaillaan hän on New Yorkissa ja siellä on meneillään kolmas neuvottelukierros. Ja siellä Suomi toimii nyt sitten EU:n kantojen yhteen sovittajana ja koordinoijana. Ja Suomella itsellään on tavoitteita esimerkiksi se, että tämä Aavanmeren suojelusopimus nyt sitten todella toisi lisäarvoa ja sillä saataisiin suojelua niille alueille, niille merialueille, missä ei ole tehokkaita olemassa olevia suojelumekanismeja, esimerkiksi arktisille merialueille. Toisaalta sitten Suomi, joka ei ole valtameren rannikkovaltio, niin haluaa, että tämmöinen tasaveroisuus säilyy. Eli että esimerkiksi valtamerten rannikkovaltiot, heidän oikeudet eivät olisi isompia kuin muilla. Ihan lyhyesti merenkulun ympäristösääntelystä. Tämä on meillä Vilja Klemolan käsialaa. Tässähän meillä on jo voimassa rikkiraja 0,1% sekä Itämerellä että Pohjanmerellä, ja nyt meille tulee globaali rikkiraja 0,5 vuodesta 2020 eteenpäin. Typen oksidipäästöistä päästiin tämän NECA-sovun kautta eteenpäin, ja vuodesta 2021 eteenpäin hiljalleen, kun sitten aluskanta uudistuu, niin tämä sitten ryhtyy vaikuttamaan. Meillä on käymäläjätevesien päästökielto matkustaja-aluksille, ja tämäkin alkaa nyt jo hiljalleen toteutua, mutta varsinaisesti vasta sitten vuodesta 2021 eteenpäin, kun se koskee nykyisiä aluksia. Painolastivesien käsittelylaitteistot, eli se, että saadaan vieraslajien leviämistä hidastettua, niin niiden asentaminen on käynnistynyt tämän vuoden alussa, ja se tulisi saattaa päätökseen niin, että kaikilla aluksilla asiat on kunnossa vuoteen 2024 mennessä. Muita ajankohtaisia aiheita merenkulkupuolella, joihin pyritään puuttumaan, niin on tämä merimuoviroska. Siinä IMO on laatinut strategian ja taitaa tehdä toimintaohjelmaa. Samoin kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisestä käydään neuvotteluita. Nousevia aiheita on vedenalainen melu ja sitten alusten runkoon kiinnittyneet eliöt. Ja niissäkin on näköpiirissä, että tulevina vuosina käynnistetään neuvotteluita sääntelystä.
Arktisessa merensuojelussa meillä on Jan Ekebom, joka on tämän arktisen neuvoston PAME-työryhmän vastuuhenkilö, ja hän kertoo, että siellä ajankohtaisia teemoja on esimerkiksi merenkulku, meriluonnonsuojelualueet ja niiden muodostamat verkostot, ekosysteemin lähestymistavan soveltaminen, tulokaslajit ja esimerkiksi vaikka arktisten merialueiden pilaamisen torjunta, varsinkin meriroskaantuminen ja tämä vedenalainen melu. Sitten meillä on hallitusohjelmassa todettu, että hallitus laatii uuden arktisen politiikan strategian, ja Suomen roolia pyritään vahvistamaan, ja sitten myöskin Suomi pyrkii vaikuttamaan siihen, että EU:n roolia arktisessa politiikassa vahvistetaan. Ja mä päätän tämän mun aika tiiviin esityksen tähän, ja meillä on muita esityksiä, jotka sitten täydentää tätä meripuolta. Kiitos.